Multa on nyt kysytty vähintäänkin 10 kertaa tämän kytkennästä. Eli Ecumaster DET3. Tämä on DET3 Plus. Maali tää mun. Niin. Näytän se ihan tota peruskytkennä, elikkä mullahan on moottoritilas tämä laitos. Mulla on täällä näin. Noin. Tuossa näkyy tuo laitos. Niin tosiaan. Niin tuo on sen takia moottoritilassa, kun mulla tuli syytykseen niin paljon häiriöitä pisemmillä johoilla. Nää johot sinne menee, mutta tosiaan niin mä tänne moottoritilaan laitoin sen loppujen lopuksi sitten. Se otti vaan häiriötä jostain niin paljon, että tota ei vaan toiminut syytys enää, kun moottori oli lämpöinen jostain syystä. No joo, mutta tuota lähdetään nyt tutkimaan tätä näin. Erikäs. Tuohon menee sitten viileämpi keli. Ei oo mikään oikein kovin hyvä, mutta tuota tässä nyt vähän aikaa pärjää. Elikkä eka tänne tuli plus ja miinus kaapelit. Ja nehän menee tuota. Täällä näin. Tää on maarutus on tuossa. Ja tänne sulakerasia menee plussa tota, se on virtalukon takana. Sittenhän tänne menee syytyksen kaapeli. Elikkä tää menee tuonne kampioakseli asentotunnistimelle. Täällä menee nämä piuhat. Elikkä se on ignition in ja ignition out. Elikkä sisään ja ulos. Syytys. Sitten MAP-anturille menee nämä kaksi. Ja nämä on analog in ja analog out. Sitten tuonne sisälle menee USB-kaapeli. Tämä USB-kaapeli. Ja sitten tuota tänne laitteeseen menee kovempaari MAP-anturille menee tää letku, alipainen letku. Elikkä se oli näin yksinkertainen homma. Ja tosiaan tämän kampiakselin asetotunnistimen tuota sen piuhan väri on sininen tai punainen. Mulla oli sininen. Joissakin on punainen, se vähän riippuu. Ja tämä mappi, mikä täällä jo näkyy, se on tota tuo. Niin se on tuo kauimmainen. Onko toi nyt sitten, onkohan toi nyt sitten ruskea? Se on tuo kauimmainen piuha. Vaalean ruskea ilmeisesti. Eikä noin helppo homma se on kytkeä tuohon. Sitten jos tuohon suuttimen ohjauksen laittaisin, se olisi huomattavasti monimutkaisempi, mutta näin se toimii ihan tarpeeksi hyvin. Mä voin seuraavaksi näyttää, että miten tätä nyt, että kun tämä on kytketty, niin katsotaan, että mitä sitä seuraavaksi tehdään. Niin tämän kytkennän jälkeen. Tosiaan tuonnehan saa laitettua sen parikytä johtoa tänne, mutta mä käytin näistä vaan joku sen paikan, niin tossa olisi kaikkia hienouksia, mitä voisi käyttää, mutta tuota mä nyt en semmosia tarvitse tässä vaiheessa. Mutta joo, mä voin tosiaan seuraavaksi näyttää tuota tabletilla, että miten sillä nyt tehdään sitten seuraavaksi tai alkusähdöt.
Elikkä ekana lyö vaan USB tuonne kiinni. Ja avataan tuo DET3 klientti, elikkä tuo tuolta. Näin. Ja nyt se pitäisi näyttää täältä, kun se avaa. Tai no ei välttämättä, jos tota ei oo asetukset oikein vielä, tai ne ei varmaan ookaan, mutta jatketaan. Niin täällä tosiaan tuulseissa on tää scope. Täällä näkee, jos on jotain ongelmaa sen syytyksen kanssa, niin tässä voi sitä sitten tutkia tässä, mutta nyt meillä on kaikki kunnossa, kun täällä lukee tuo synchronized. Tuo. Eli kaikki on kunnossa. Yhdistetty ja synkronoitu, niin tosiaan nyt on kaikki tuossa kunnossa, niin ei mitään. Nyt olisi tota auto käynnissä ja normi lämpötilas ja tuota se on nyt tommonen tyhjäkäynnillä. Eli mä nyt äkkiä ihan ekana korjaan tuon noin. Eli mä teen niin, että mä vaihtan koko tän kaistan tästä suoraan. Kun mä tiedän, että tässä on niin älyttömän voimakas tuo automaatti, tuo EQ:n automaatti, tämä seoksen säätö, niin mä näen tyhjäkäynniltä jo, että mitä mun pitää säätää sinne. Eli mä vaihtan koko alueen, sitten mä vaan painan miinusta, eli mä saan laihemmalle sitä seosta. Näin. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Mä tässä painelen koko ajan miinusta. Miinusta, lisää. No niin, nyt se alkaa olla siellä jo järkevissä lukemissa. Tyhjäkäyntilukemissa. Eikä nyt antaa tuo näin, tuossa noin. Niin mä nyt äkkiä halusin sen vaan tosta korjata, niin tätä auto edes käy kunnolla. No sitten aletaan tutkimaan tosiaan näitä asetuksia täältä. Elikkä Setup-tables. Täällä on tää analog 1 ja 2, niin elikkä tää modifioi analog 1. Elikkä mulla on siellä nyt se mun alkuperäinen map-anturi. Sitten load on tämän Ecumasterin se oma map, minne mä oon sen letkun laittanut menemään. Entä muita ei sitten tarvitsekään. Mä käytän tätä fuel-tablea tosta vaan, niin muuten me ei tarvita. Elikkä ok, sitten katson näitä muita hommia. Siellä sitten analogi inputit. Nää rajat pitää itse tuohon päättää nuo noin, niin mä oon tommosta sinne laittanut. Tai ne oli alkuperäisiä jotain semmosia, mitä sinne pystyy laittamaan. Niin. Tai tuohon ykkösmapille. Mä en tiedä, onko ne lähellekään nyt oikein, mutta tai ainakin seoksen säätö toimii ihan tarpeeksi hyvin. Tuo oli lähinnä, mikä siellä nyt oli, niin tuo noin. Niistä vakioasetuksista. Ja tosiaan tuo kakkonen on se Ecumasteri mappi ja ykkönen on tuon Punton mappi alkuperäinen. Joo. Sitten outputti. Tämä on se, mitä tuo Ecumaster, kun se modifioi sen signaalia, niin tämä on se, mitä nuo rajat, mitä se pistää pihalle sieltä. Eli se pistää 0 voltista 4.94 volttia. Mulla ei se ongelma, että siihen pisti 5 volttia, että sieltä tuli vikakoodia. Niin piti vähän rajoittaa, niin ei tullut enää. Ja mähän sain yhden map-anturin hajallekin sen takia vissiin. Mutta tämmöstä näin, niin oliko se täällä sitten muuta? Niin, syydyshomma. Tämä totta kai, tämä on erittäin tärkeä. Elikkäs, tämä pitää olla oikein näitä määrättynä. Tämä. Mulla se on tuo 60-2. Eikä siellä on 58 hammasta. Mulla siellä kaampuran tosiaan siellä pyöräs, niin
Niin tuo on tähän se oikee. Sitten sensorityyppi on VR. Nää pitää kaikki olla oikeet, että tää toimii ton syytyksen. Sitten maksimum RPM. Noille nyt ei oo niin väliä. 7000. Ja tossa on se, mitä voi säätää kierroslukua. Tämmöstä näin. Ei siinä sen ihmeempiä. Katsotaan, oliko tässä mitään muuta, mitä piti katsoa. No eipä tässä oikein sitten ollut muuta. Mitään se ihmeempää. Eikä sit pääse säätää vaan seoksia. Eikä nythän me säädettiin tuo tyhjäkäynti jo sinne päin. Tää nyt käy aika paljon näitä timiä, mitä kävi alun perin. Niin, kun tässä on tosiaan ne 5% isommat suuttimet, niin mun on pakko säätää koko kaistaa laihemmalle, kun tää muuten tukehtuu tää koko auto. Tällä ei pysty ajamaan ollenkaan. Mutta mä en nyt käy vähän testiajolla, niin. Ja tosiaan tämähän liikkuu nyt näin. Tos tuo noin, niin. Näin. Mä nyt käyn testiajolla ja katsotaan minkälaista karttaamaan tohon saa äkkiä väkerrettyä. Ihan niinku mä ajan tosta jonkun sen kilsen ja käyn testaamassa, niin katsotaan mitä se näyttää sen jälkeen. Ja tämmönen se homma kumminkin on, niin jatketaan piakkoin. No niin, nyt mä sain tehtyä tähän nää tämmöset pikasäädöt. Ajoin semmosen joku parikymmentä kilsaa, niin se näyttää tältä. Ja nyt on ihan ajettavissa. Eikäs laita täältä vaan. Ja tyhjäkäynti on aivan niinku aivan passelis lukemissa. Justiin se hakee vähän, mutta näin. Sitten vaan file. Sitten make maps permanent. Ja tuota koneen sammuttamista niin, tai moottorin sammuttamista, niin sitä ei tarvitse tehdä. Se on vaan suositus. No ja ne on nyt siinä sitten muistissa. Se on valmis. No ei tässä nyt tää enempää. Nyt oli ihan ajettavista autoja. Tuommoiset säädöt siihen sitten tuli. Ja tää haku saa, kun se hakee nyt kohtuu paljon koeesta seosta, niin sitä saa pienennettyä. Elikkä sä meet ajamaan ilman tuota ykköslambdaa. Niin silloin sulla on tavallaan kiinteä se lambda-arvo. Niin saat säädettyä sen tarkemmin justiin tämän alueen tää. Mistä tuo on tuo 30. Niin tän saa sitten säädettyä tarkemmin. Kun tällä alueella ihan mikä tota kierrosluku tai mikä vaan on, se hakee siihen 14.7 sen luvun. Tai ton seoksen. Niin tämän saa pelattua kohilleen sillä lailla, kun se ekan lambda irrottaa. Käyttää auto lämpöiseksi, sitten sen jälkeen irrottaa se ykköslambda, sitten säätää siihen arvoon, mikä pitää, niin tää tuosta tuo hakeminen vähenee ehkä puoleen tuosta. Ja toinen homma, sitten kun tämä on tehty, niin sitten vielä nollaa ekuun, niin se kanssa auttaa. Et se eku hakee ne arvot uudestaan vielä tälle setille. Niin sekin auttaa jo huomattavasti siihen tuohon hakemiseen justiin. Se hakee ne arvot tavallaan kohilleen sieltä sitten. Mutta näin. Tämmönen värkki se on ja tosi hyvä niinku tuota tämmöseen käyttöön. Tästähän näkee, että mulla on liian isot suuttimet nyt. Mulla on miinusta joka koko kaista miinusta. No tuonne jonnekin voi tulla ehkä plussaa, en mä tiedä, katsotaan. Se ahtaa kato pikkusen enemmän tuolla korkealla kierroksella tuolla jossakin.
jossain tuolla alueella, sinne voi tulla plussaa, mutta muut pysyy kyllä miinuksella. Eikä periaatteessa saisi olla pienemmätkin suuttimet tässä näin. Nyt on, tässä on nyt ne Ford K, joku, en mä muista mikä moottori se on, mutta turbo siinä oli kumminkin, niin sen suuttimet. Niin. Pitäisi riittää jonnekin 150 heppaa asti. No joo, mutta tämmöistä nyt tällä kertaa. Ei nyt sen ihmeempiä nyt tässä videossa.